No niin, terve taas. Nyt ollaan aloitettu tuo kopin tekeminen. Ihan eka hahmoteltu, minkä näköinen siitä tulee tuohon paperille. Ja sitten kun mennään katsoa tätä meidän masiinaa, niin meillähän ensimmäiseksi tämä takaseinä, niin sehän pitäisi kuvan mukaan tulla vähän sisäänpäin. Niin tämä penkin yläosa on nyt tiellä. Eli se pitää nyt veistellä ensimmäiseksi pois. Sitten se reuna menee tästä lokarin ulkoreunaa pitkin. Tähän asti sitten se kaventuu tonne ales. Tänne aika lailla lokarin sisäreunaa, mihinkä tää palkki loppuu. Niin. Sellaisella me nyt lähdetään. Mutta eka otetaan tuosta penkistä vähän pätkää pois ja koitetaan saada, kun me tää yläreuna silleen siistimmäksi.
No niin, nyt siinä on koppa paikallaan ja kaikki saumat on hiottu sen verran, mitä niitä nyt tullaan hiomaan. Ne ei tunnu silleen käteen. Niin. Seuraavaksi varmaan tuohon sitten ovet. Ovet ja katto. Ovelle tulee tähän eteen saranat ja katto tulee sellainen aukeava malli, että se aukeaa tuonne taakse sitten. Siinä vaiheessa, jos tulee vähän pitempi kuljettaja, niin pystyy sitten pitkäkin kuski ajamaan tätä. Sitten sen jälkeen katsotaan, miten nuo ikkunat ripustetaan siihen kiinni. Mut ensin nyt nuo ovet ja katto. No niin, nyt siinä on katto päällä. Se on vielä ihan vaan tuossa ruuvipuristimen kanssa kiinni tuossa paikallansa. Siihen varmaan jonkunnäköinen sarana joutuu tekemään. Varmaan tässä kohtaa lopetan tämän videon tähän. Voitte laittaa kanavan
mielellään tilaukseen. Ensi kerralla tehdään tuohon noi ovet paikalleen. Sitten aletaan noita ikkuna-aukkojen reunoja ja kopin pellitystä askartelemaan tuohon. Joo. Painakaahan yläpeukkua, jos tykkäsitte. Ja voisin tässä vaikka lopuksi näyttää, mitenkä näppärästi tonne tällä hetkellä pääsee pujahtamaan tällainen 185 senttinen asentajamies. Ei muuta kuin ensi viikkoa. Moro!